No mennään nyt vähän aikaa pois tästä communitystä pelkästään sinuun. Okei. Okay. Joka siis Belle Hu nimellä esiintyy. Bellehän on niinku ranskaksi kaunis ja Hu tietenkin englanniksi kuka. Niinku tänne sitten kaunis kuka vai miten sä valkkasit tällaisen pseudonyymin itsellesi? No, itse asiassa tämän nimen on keksinyt eräs 5-vuotias tyttö, kun tuli puhetta, että mä niinku satuin vaan niinku kyselemään häneltä, että no mitä, se on aikaisemminkin keksinyt hirveästi kaikki kivoja nimeä. Jotenkin niin kuin kaikille sen pehmäleluille ja leluille, niin tuntuu olevan vilkas mielikuvitus tytöllä, niin sitten mä ajattelin, että no, mäpä kysyn häneltä, ja sitten sieltä tuli aika monenmoista vaihtista, ja sitten siellä jossain välissä oli tämä Belle Hu, ja sitten mä tartuin siihen, koska mun mielestä se oli jotenkin, niin kuin, se kuulosti jotenkin mun musiikilta myöskin, ja siinä on sellainen vilkis silmäkulmassa. No mut onko se Belle Hu niin kuin ihan sinä vai kuvaako sitä yhtyettä vai niin kuin mistä syystä sä et esimerkiksi omalla nimellä halunnut tehdä tätä levyä? No siinä on se homma, että mä jotenkin halusin mun mielestä mun soolomusiikki ja projektini ansaitsee oman nimensä. Että se on mulle niin tärkeä ja se on niin iso asia, että mun kaksi intohimoa on näytteleminen ja on musiikin tekeminen ja musiikki. Niin jotenkin se tuntui musta vaan, se oli mulle selkeää jotenkin alusta asti, että en mä niinku Malla Malmivaarana, se ei myöskään niinku tue sitä mun musiikkia mun mielestä. Et niinku ihan semmosesta niinku asiasta on kyse, että mun mielestä Belle Hu ansaitsee nimensä. Mm. Et ei ole kysymys mistään semmosesta, että nyt otetaan joku rooli päälle ja vedetään sitä, vaan kysymys on vaan tosiaan siitä, että se, niinku, se on niin vahva toisesta. Oma juttunsa, että se tarvii oman nimensä. Mä aluksi mietin, kun mä kuulin, että sä oot Belle Hu ja sit sä oot myös Elisabeth Undergroundissa. Minäkin tuosta sanoin, että se ei niinku ole tietenkään mikään rooli sulle, vaikka sä ootkin niinku näyttelijä. Mä jotenkin itselleni mietin, että kun se Elisabeth Undergroundissakin sä oot tavallaan se Elisabeth, vaikka et olekaan. Niin, niin. Mä vois kuvitella, että kun sä oot nainen, joka laulaa siinä, niin et sekö ois sellainen hahmo. On se ehkä vähän mulla ollut sillain mielessä, että niin, mä oon se Elisabeth, mutta en mä sitä sillain sen enempää sitten ajatellut, että mutta katsotaan, mitä sitten käy, kun saadaan taas kolmas levy valmiiksi. Niin. Ja näin, että Niin vaikuttaakohan tämä Belle Huuna levyttäminen nyt siihen, miten sä oot sitten se Elisabeth, vaikka se edelleenkään olekaan sellaista opeteltua roolia tai mitään muuta? Niin, se on varmaan, siis antaa varmaan tietenkin kokemusta. Ja toisaalta se kokemus, mitä mä oon saanut Elisabeth Undergroundissa, on niin kuin taas Belle Hu. Huule tehnyt todella hyvää, että onhan mä niinku musiikkia tehnyt tosi pitkään, mutta sit keikkailu on mun mielestä semmoinen asia, että siihen alkaa tulla rutiinia sit vasta, kun niitä on oikeasti tarpeeksi takana. Mm. Niitähän oli jotain satoja sulla? No kyllä niitä alkaa olemaan eri kokoonpanoissa ja eri projekteissa, niin jonkin verran joo. Toisaalta mä myös ennen haluan, että se on niinku musiikki, siinä pitää olla timmeyttä silti, että ei niinku semmoista niinku, että helposti sitten ihmiset ajattelee, että se on semmoista niinku lässyä musaa, että onko tää nyt taas sitten tämmönen yksi joku naislaulaja, jolla on kitara ja lauluja, tai pianot ja lauluja, näin poispäin, että mä jotenkin timmeyden perään kuitenkin kuulutan. Tai semmoisen niin kuin jotenkin. Avaa vähän tätä timmeyttä. Timmeys tarkoittaa sitä, että se on tiukkaa. Tai sillä, että se on, niin kuin, että se on kulmikasta. Mm-hmm. Siinä on niin kuin, semmoista sharppiutta ja semmoista niin kuin, ja toisaalta sit leikkimielisyyttä ja semmoista niin kuin rytmikkyyttä. Mm. Belle Hu ei ole ihan sama kuin Malla Malmivaara, mutta se ei ole myöskään tämmöinen lässy naislaulaja. Laulun tekijä, joka pianon kanssa virittelee. Ei todellakaan. Belle Hulla on pilki sinun kulmassa. Ja timmöytä. Kyllä.
lähdetään nyt odottelemaan Can't Whistle When You Smile-levyn julkaisua ja sitä spektaakkeliä, mikä tuonne seinän taakse tulee. Ja ilmeisesti tuo Belle Who-yhtye myös syksyllä ehkäpä keikkailee jossakin muualla. Joo, Belle Who kiertää, lähtee syksyllä kiertämään tämmöistä niin kuin isompaa rundia. Että niin kevät ja kesä menee sillai pistokeikkaillessa enemmän. Mutta jos on tarkkana, niin ehkä voi löytää jostakin joku keikka. Okei, kiitos tosi paljon. Oli mahtavaa tavata. Kiitos. Joo, samaa eteen. Kiitos.